Mistä tietää olevansa maailman paras vakoja? Lance Sterling. Kaikki tietää nimen. La, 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 la. Älkää lannistuko tappiosta. Onhan Lance Sterling. Kiitos, kiitos. Menkäähän takas hommiin. Tää on liikaa. Varmasti tarpeeksi. Mut silti, takas hommiin. I'll get this Sterling. Odota. Kehitellyt tätä kotona ja se tulee muuttaa vakoilun lopullisesti. Tää on biodynaaminen kadottaja. Kuvittele, jos saisin sut, odota, rummutusta kiitos, katoamaan. Miks sanot sen noin? Vaikuttaakseni. Se seuraava sukupolven katoamistekniikka ei sattuisi olemaan sulla käsillä. Sattuu ole ihan tässä kädessäni. Näytähän. Toki, saako olla juotavaa? Vettä tai aterian korvikepirtelöä? Tuo kelpas. Diettijutulla outo jälkimaku. Näytä se tekniikka. No sä just joit sen. Mitä mulle tapahtuu? Se toimi. Kohde vaikuttaa sekavalta. Walter, mitä sä teit? Hei Lance, katso mua. Katso sua! En pysty olemaan katsomatta, Walter. Mä näen mun pyrstön ja sun lärvin samaan aikaan. Puluja on kaikkialla, ne ei herätä huomiota. Ei pulu! Se on täydellinen muoto vakoojalle. Palauta mut nyt heti. Mä en laske leikkiä. Palauta! Mä huudan sulle. Mun ei varmaan pitäisi huutaa sulle. Sun pitää palauttaa mut, Walter. Periaatteessa aiheutit ton ite. Listen ton pojan.